Terveiset täältä Espoon metsästä. Vode täällä. Tarkemmin sanoen makaan täällä viitosrastilla. Tarkemmin sanoen Espoon Matin kylässä niin hiljaa hiskumatta kuin vain suinkin on mahdollista. Se, että ääneni tällä kertaa on tämmöinen enemmän piipittävä, johtuu siitä, että en saa äänelläni millään lailla paljastaa olinpaikkani, etten tällä tavoin tahtomattani paljastaisi tätä paikkaa, joka on, kuten jo sanoin, rasti numero 5. On siis meneillään suuret kansalliset suunnistuskilpailut täällä Espoon metsikössä. Ja koetan siis kaikin tavoin olla mahdollisimman näkymätön. Olen muun muassa pukeutunut täysin mustiin kuteisiin. Päähäni on syville korviin asti vedettynä pikimusta villapipo. Ja olen myös töhrinyt naamani kuralla ihan mustaksi. No jännittää niin kauheasti täällä. Olen ollut jo puolisentoista tuntia. Muuten on oikein kivaa, mutta hiukan palentaa. Olenhan maannut täällä tosiaan jo jonkinlaisen rupeaman. Odottelin tänne nyt pikkuhiljaa ensimmäisiä suunnistajia, näitä reippaita metsiemme samoja, jotka uhrimielellä karttansa kanssa ja kompassilla varustettuna etsivät etsimästä päästyään. Ja toivon, että ensimmäinen kilpailija kohta puolelle tulisi, koska tässä alkaa olla jo vähän semmoinen tunne, että jotain saisi tapahtua. Nyt sieltä näkyy, hyvä, nyt alkaa jännittää, sieltä kuuluu ääniä ja sieltä näkyy ensimmäiset fikkarin valkeat. Suunnistajillahan on tämmöiset kätevät otsalamput, ruuvattu otsiin kiinni, joita he näkevät sitten tietä, koska tämä on yösuunnistusta ja hyvin pimeätä täällä on. Ja nyt sieltä tulee, ihmettelen kyllä suuresti, siellä on niinku koira mukana, eli tässä on. Ei sunkaan nyt tässä mitään vilppiä yritetä, koska ei rastikoiraa saa käyttää siis missään tapauksessa julkisessa kilpailussa. Sieltä tulee isompi rykelmä nyt kerta kaikkiaan. Heillä on samanlaiset, se on saman joukkueen poikia, koska heillä on tuollaiset siniset vaatteet ja sellainen nauha vedettynä tuosta yli hartioiden. Ja koiria on enemmänkin ja nyt pojat lähestyvät tänne. Mikäköhän ryhmä tämä on? Herranjesta, tämähän on poliisipartio. Mitä ne tekevät täällä? Älkää tulko tänne. Täällä on pipopää, täällä se on. Hei, täällä on suunnistuskilpailu, älkää huutako. Kuulkaa, täällä on suunnistu eilen ja nyt me suunnistamme kamarille. Eilen tänään suunnistuskilpailu. Moneskos päivä täällä? Älkää soittako suuta. Älkää nyt hyvänen aika repi, kun on saa peli. Minä... Täällä on saakka täällä autoihin. Ai, ei saa, hei. Hei. Selittäkää te nyt kuulijat, minä olen Bode, minä olen selostamassa suunnistusta. Kyllä teillä on selostamassa. Mikä Bode tahansa, että ei saa, ai, tapatkee äijä. Hello jengi, hei. Okei. Okay. Meillä on tullut mieletön määrä tuommoista kaikkea kirjettä tosta, että pitäisi saada niinku runoutta enemmän siinä prokkiksessa ulos. Ja mä oon samaa mieltä, että runoutta pitää tulla. Mutta toisaalta on mielettömän vaikeeta niinku semmoista ihmistä, jotka on niinku runouden kanssa ollut tolleen niinku enempää tekemisissä. Niinku hiffaa, mitä niinku tommonen runo meinaa. Kun on pantu aika tommoseen vaikeeseen muotoon, on skrivattu noin jutut. Et meillä on ekaksi nyt valittu tähän ensimmäiseksi näytteeksi tämmönen Uuno Kailaksen runo Ajuria, sen lukee meille erittäin kuuluisa suomalainen lastenpelottelija, runolausuja Immosen Päkä. Joo, ja me on duunattu tämmönen työjako, että Päkä lukee niinku aina aluksi tätä runo tästä näin, hei, ja sit sen jälkeen mä niinku suomenna ja käännän tän niinku semmoiseksi selväkielelle. Kato, muutenhan teille chippaa kyllä ihan väkisin yli, koska tässä on tämmöstä aika vaikeet juttu tää. Päkä, ole hyvä, hei, anna mennä vaan. Vinili venele vanala. Ba baby bobu bäbä. Äkä Immonen tässä availee ääntä. Se on noille runolausujille, se on erittäin arka paikka tää ääni, jos ne haluat niiden ääni soi okei. Okay. Mut nyt sä voisit Immonen kyllä aloittaa jo, kato jengi vettä, ole hyvä. Oli ajurin rattailla vieressäin isoäitini, kuollut vuosia ennen.
Joo, tässä on heti tällä jätkällä aika fitit mestat tässä alussa. Se on niinku ottanut taksia ja se tjöraa taksilla pitkin striittiä. Mut sit sillä on tommonen vainaa, sillä on isoäiti, tiiätkö, joka kuoli jo vuosia ennen, niin se on sen mukana siellä. Ja sieltä täytyy olla mieletön döfis, jos tää on kesäaikaa etenkin, niin se on fitti juttu sille jätkälle. Mene painaa vaan, tiiätkö, sankarillisesti siinä menee. Me ajoimme Esplanadia päin, kuin lapsuusaikana, kirkkoon mennen. Joo, tää on aika tunnustuksellinen tää lause, että me ajoimme Esplanadia päin. Ne tulee sit Raken kulmalta vissiin siitä niinku se hotlan kohdalta ja ne painaa vissiin punaisiin valoihin. Se on lapsena jo ollut sellaisessa kyydissä, että on menty punaisiin valoihin ja sit on loppujen lopuksi aika kiva. Mut okei, jos ajattelee, että isoäiti, tää mummeli on kuollut jo vuosia sitten, niin nyt vasta se menee kirkkosen kanssa. Että kyllä se jätkä on niinku vähän leväperäisesti hoitanut tän niinku homma. Mutta ehkä se on ainoa sukulainen, sillä on ollut muita kiireitä. Okei, menemme eteenpäin. Immonen, ole hyvä, he. Me tulimme puistohotelliin. Okei, no sit se karjun funtsa, et ei helvetti, tää döfää kuitenkin niin hirveesti, että täytyy mennä vetää kuppi tossa puistohotellissa. Ja se sanoi sille taksikuskille vissiin sitten, että venaa tässä näin, he, ja pidä podi siellä autossa. Ja rullaa vähän ikkuna, fönari auki, kato, että delaa tänne näin. Mä menen vetämään nyt tosta yhdet krokit. Ja silmin suuriksi hämmästyvin, näin enkelin astuvan ovesta niin. Okei, mut sit sen jälkeen oli kyllä mielettömän fitit, sekä sillä alkoi paisua jojakat ihan mielettömiksi semmosiksi patikoiksi, kato, kun tää enkeli on luultavasti niinku se entinen girlfriendi, kato, ja se tulee sieltä, sillä on huono tsekka, se tulee sieltä suoraan sieltä puistohoitilista just sitä vastaan, et, ja se jätkä niinku pelästyy sitä ihan mielettömästi, et se luultavasti, sillä on ruokko hoitamatta tai jotain tämmöstä. Hän mummolle kumarsi, tehkää hyvin. Mut onneksi tää taksikuski on vissiin niinku nostanut sen podin sitten niinku istumaan asentoon, ettei herättäis niinku jos koudet tulee siihen paikalle, ettei se herättäis semmoista ikävää huomiota sinne. Ja se on aika luonnollisesti ilmeisesti sitä ikkunaa vasten se otsa lepäilee sinne. Ja tää Kimma hiffaa tän mummu ja tottakai se mummu tuntee, kun se on käynyt kato siellä himassa ja omakotitalossa, mistä jätkä asuu sen mummun luona aikaisemmin. Ja se niinku niijaa sille ja samalla tää jätkä pääsee livahtaa sinne kuin koira veräjästä. Ja mä luulen, että se tilaa tommosen viskisauverin siinä sitten. Mua mummo suuteli. Jatka sinä. Rakas matkaasi. Toimita asias. Mitä helvetti? Siis mua... Tää on kyllä aika vaikea paikka siis selittää. Tää ei se olekaan kuollu, hei! Ei tää olekaan niin surullinen ruolikaan. Se mummo suutelee sitä. Tai sit se niinku... Sit se onkin ollut vaan tämmönen valekuollus. Se tulee niinku vähän toreisille suutelee. Siis eikö tästä jätkää sinne? Sanoit, jatka sinä rakas matkaas. Nyt vaan, että mene paukulle. Se on joo, no se on kiva. Näin se onkin joo. Tietenkin. Ei se oo kuollut. Ei se oo vielä. Toiminta asiassa sanoisit vielä, että käy vessassa sitten. Kato, kun se, jos sä vedet pari kolme paukkua, et sä ala sitten taksikuseksi. Tule tänne, kun pääset. Täällä kas. Niin hartaasti odotan sinua minä. Okei, mutta se mummeli alkaa heti sit niinku laittaa tuommoista pientä aikarajoitusta siinä, että se sanoo, että tuu tänne kun pääset täällä kas niin hartaasti odota sinua minä. Tarkoittaa, että aika tulee pitkäksi, että tietää, että se jätkä on vähän niinku viinaa päin menevä mies, ja kato, se antaa sille semmoisen niinku ukasin, että älä nyt jää sinne sitten dokailemaan koko illaksi. Että ei mummeli jaksa tässä kuule iät ajat istuu, kun muutenkin alkaa ikä olla, jos sillä on aika mielettävä paljon. Hänet enkeli sisään vei, ja sitten minä ajoin Heikin katua päin. Okei, no mut sit se Kimma niinku kiinaa siihen jengiin mukaan ja tän jatka ajatteli, että okei, menkö ja akat sinne rafla, ettei se vitti sit lähtee siihen, kun se tietää, että sit tulee vaan niinku sanomista ja sit se lähtee itse sit taksin takas ja lähtee Heikin katoa päin ja haluisin maalaisille sanoa, että Heikin katoa on sellainen pätkä, joka on tossa Mannerheimintien kyljessä, se lähtee sit Rexin kulmat, se painaa sypi ohi, siinä on entinen PSO-talo ja sitten painaa sit lasipalatsi kohta. Kovin räikkyy, rämiinä rattahitten. Jota tarkoittaa sitä, että se taksi on vissiin semmonen vanha tsekkeri, että se on aika heikossa kondiksessa.